Kasper Björkqvist, tämä oli sulle kauden ensimmäinen harjoituspeli. Olit ne Tampere Cupin ottelut sivussa. Miltä se tuntui pelata muutaman kuukauden tauon jälkeen? No siis, jos ihan rehellisiä ollaan, niin tosi hauskaa pelata, mutta olihan tuo välillä vähän kamalainkin tuntusta, että pitkä pätkä, ettei ollut pelejä tuossa noin, niin kestää vähän aikaa laittaa itsensä taas niin kuin pelikuntoon, mutta tosi siistiä. Hyvin oli fiilistä hallissa, että se oli makeeta ja kuitenkin tosi siistiä. Näin elokuussa taitaa noissa kiekoissa olla vähän pehmeämpää kumiseosta, tuntui sen verran pomppivan yli ja ohi lavan. Joo, toisaalta se jää ja kiekko on kuitenkin sama niin kuin molemmille. Että, varmasti tässä kun saa kaikki joukkueet enemmän toistoja ja kehitytään, niin varmasti pelikin on laadukkaampaa. Toivottavasti oli kuitenkin viihdyttävää peli. Peli oli varmasti viihdyttävä ja aaltoilikin oikeastaan päästä päähän. Yllättävänkin kaksijakoinen. Teillä oli selkeitä isoja hallintajaksoja, mutta sitten myöskin oli semmoisia jaksoja, missä naapuri pyöritti oikein urakalla. Muun muassa se toisen erän alku. Mikä takia se peli heittelee noin paljon? No varmasti niin kuin sanoit tuossa, niin tavallaan kun kuitenkin mennään tässä alkukaudesta, niin tilanteet tietyllä tavalla ei ole ehkä tottuneita siitä, kuinka nopeasti ne tulee. Ja se, että kun se peli niin verrattuna reeneihin, niin se on koko ajan jatkumoa. Totta kai sehän on selkeä, että on kaksi joukkuetta, jotka yrittää niin kuin mahdollisimman paljon tuottaa sitä omaa peliä ja sitten myös teltavaa rikkoa vastustajan peliä, niin kyllä se väkisinkin tekee sitä haastaa. Ja tuo peli olisi hauskempaa, jos olisi vaan yksi joukkue siellä kentällä tai olisi helpompaa sillä, mutta siinä se varmaan se syy, että tälle alkukaudesta, että siihen pitää saada sitä reeneissä ja koko ajan kehittyä ja sitä kautta varmasti se oma peli paranee. Ja varmasti tietysti myös se, että tuosta hetkenhän se kestää, että uudet pelaajat löytää itsensä, kun on uusi valmennus ja kaikkea, että ihan valmista se paketti ei voi missään nimessä ollakaan. No ei, ja toivottavasti niin kun miettii isompaa kuvaa, niin semmoinen tietynlainen mantra, että eihän me ikinä olla valmiita ihmisinä ja pelaajina, että koko ajan semmoinen tavoite parantua. Ja eihän se niin kuin aina ole se ylämäki sillä suoraan, että tähän mennään välillä alaspäinkin, mutta se tavoite, että kehityttäisiin, niin se on varmasti jokaisen joukkueen tavoite, ja se, joka pystyy siinä parhaimmiten, niin se on varmasti keväällä vahvoilla. Kumminkin nyt onnistuttiin myöskin maalinteossa. Tampere Cupissa oli yksi maali per ottelu, ja nyt onnistuttiin tekemään 4 varsinaisella peliajalla. Hyökkäyspäässä näytti Ilveksen peli suhteellisen mukavalta ja energiseltä ja kiekko pyöri siellä ilvesläiseen tyyliin, että se ilmeisesti sinuakin tyydytti. No joo, ja totta kai se pelikin niin kuin vaikuttaa siihen, että niin kuin sanoin, että se oli aivattelevaa, niin sehän myös tekee sen, että niitä paikkoja varmasti tulee enemmän, mutta kai se tavoite on se, että toi tietynlainen hyökkäyspeli pysyy ja sitten ehkä pystyttäisiin niin kuin kokonaisuudessa puolustamaan vähän paremmin, niin se varmaan niin kuin on se juttu, millä niin pystyy voittaja kairaamaan. Jää taisi olla suhteellisen pehmeä jo kolmannessa erässä jatkuudessa ja noissa rankkareissa, koska näytti kiekko entistä enemmän pomppiva. Sinäkin pääsit yrittämään, mutta jäi vähän vaisuksi veto. No joo omalta osaltani ei voi ainakaan laittaa jääpinkkiä. Kaverilla molemmat maalivaihtikin pelasivat hyvin, niin antaa kredit sinne kanssa. Semmoista se välillä se rankkareiden ampuminen on. Mites tommonen 60 minuutin pelikunto? Näytti molemmilla joukkueilla olevan kolmannessa edessä jo, että kun jäihin putosi polvilteen, niin sieltä noustiin niin kuin eläkeläiset ylös, että taisi vähän piiputtaa kaikilla. No joo, varmasti. En tietenkään voi myöntää mitään, mutta sitä kohtaan tässä reenataan, että se on tietysti niin kuin sanoin, niin pelikunto ja harjoituskunto niin on erilaista ja se, että tämä peli on kuitenkin ihan erilaista kuin pyörän polkeminen tai juokseminen tai mitä tahansa, että kun se kiekko tulee tuohon noin mukaan, niin siinä on kaikki aistit hereillä ja siinä kroppakin niin kuin on tietyllä tavalla kovemmalla kuormalla, niin yritetään simuloida mahdollisimman hyvin reeneissä tämmöistä niin kuin kovaa tempoa ja sitä kautta varmasti tässä jokainen koko ajan pääsee parempaan ja parempaan pelikuntaan. Teillä kohtapuoliin alkaa sitten myöskin CHL:n ottelut. Ilmeisesti se on pelaajalle mukavampaa, kun pelataan panoksellisia otteluita eikä pelkästään harjoitusotteluita. Vai onko siinä niin kuin asennoitumisessa, nyt saa sanoa valmennus ei kuule tätä? No pitäisi, mä en tiedä. Mulla ei ole vielä yöllä yhtään CHL-peli, niin senhän näkee sitten kun alkaa, että miten ne tuntuu. Mutta toisaalta
vähän kliseehän se on sen selkeä, että ei varmastikaan niin kuin finaalit ole sama asia kuin ensimmäinen harjoituspeli, mutta tietyllä tavalla kuitenkin kaikki me ollaan niin kuin rakastuttu tähän peliin niin kuin pelinä, niin kyllä mä uskon, että semmoinen tietynlainen latinki on aina jokaiseen peliin ja sitten totta kai tietyt pelit nostaa sitä vähän enemmän, mutta en mä usko, että siinä niin kuin loppupeleissä on sit niin valtava ero. Sinä olet Espoon kiekkokoulun kasvatti. Miltä se tuntuu, että Kiekko Espoo palaa nyt takaisin liigaan? No on se mun mielestä hienoa, että saadaan pääkaupunkiseudulle kaksi joukkuetta ensinnäkin mun mielestä sinne tota noin, Espooseenkin kuuluu jääkiekkojoukkue ja se on hienoa työtä mitä siellä on monta vuotta Suomisarjasta niin kuin ne jotka siellä on ollut tekemässä ja mun mielestä kaikki seurat jotka tässä sarjassa on, niin tekee varmasti niin kuin valtaisen kovaa työtä ja on junioritoimintaa ja tavallaan niin kuin, uskon, että jokainen on tietyllä tavalla ansainnut sen niin kuin työnteolla sen mahdollisuuden pelata liigaa. Vaikka se välttämättä ei aina ole karsintojen kautta, mutta kuitenkin pitää muistaa se kaikki työ, mitä siellä taustalla on, niin sitä kautta mun mielestä niille kaikille, jotka siellä taustalla on, niin tietynlainen palkinto siitä, että okei, nyt meillä on taas niin kuin organisaatio, joka pelaa liigassa, että varmasti kaikki joukkueet, jotka on tullut taas uutena, niin se on myös luonut semmoista boostia niin kuin junioritoimintaan ja valtakunnallisesti, kun saadaan niin kuin laadukkaampaa junioritoimintaa, niin se varmasti tuo pelaaja eteenpäin. Että tota noin, niin tämmönen pitkä poliittinen vastaus, mutta totta kai niin kuin mä sanoin, niin tulee varmasti sitten, kun jossain vaiheessa menee, niin tulee kovia pelejä ja tulee olemaan siisti tota noin, päästä sinne vääntään ja tota noin, niin siellä on paljon tuttuja, niin niitä vastaa sitten kamppaille kulmassa ja tota noin, niin siitä tulee siistiä. Kiitoksia Kasperi, tästä jäi mitään mutta kuin isosti tsemppiä loppukauteen. Toivottavasti näitä tämmöisiä mukavia haastatteluita päästään tekemään paljon enemmän. Kiitos paljon. Ja ollut tosi siisti pelata ja oli huikea fiilis hallissa. Tämmöiseksi ensimmäiseksi peliksi IPA-paidassa, niin oikein loistava fiilis on nyt lähtee tähän kauteen. Hienoa, kiitoksia. Kiitos paljon.